Perry. Terve. Päivä. Onko Mauri tulilla? Kyllä kai. Pitäis muuten kaukosjärin korjata. Joo. Missäs liesi on? Mauri vei sen mukana. Mitä? Mauri vei sen mukana. Minne? Kirkkutorille. Mitäs me nyt ruoka tehdään? Nuotiolla. Tää ei mulla ollutkaan kummaa. Minä lähden takaisin kylälle. Vai niin? Alo? Mitä? Siis missä? Milloin? No, minä tulen heti. Voi. Ei näin. Oletko kenties Maurin lähiomainen? Kyllä, olen hänen veljensä. Otan paljon osaa, herraa. Herraa. Mikael Mäntykorpi. Aivan, herra Mäntykorpi. Todisteiden mukaan hänellä oli runsaasti ylinopeutta. Ja turvatyyny petti. Tiedätkö mitään hänen suunnitelmistansa? Hänen täytyi hakea minut ja ukkini Urho mummoni hautajaisiin kuudeksi. Taitaa tulla kahdet hautajaiset. Aivan. Täytyy lähteä kertomaan surusanomaa. Mauri on kuollut! Mauri! Maurin luona on hirviö. Kuka Mauri? Mauri. Minun veli. Ajaa. Mistä sä et tämän kiven? Pari hippiä heitti sen ikkunasta läpi. Mieli. Mitenkä sitten? No, mitenkä? Aina kun näin. Ei kun näin. Kyllä se vaan on kädet kiinni. Pipi, olet ihan hiljempoa siellä. No perkele, yritä ite herättää hauki henkiin keskellä päivää. Eikä hauki.
voittu pitää pienempi äänä kummissiin. Perkele. Älä nyt perkele kaikkia meidän kiviä heitä. Mä oon kirosunti koko päivä. No haittasin vaikka kaikki, että saisin tuon patun hengitun. Ei tuu tästä mitään. Muutenkaan tullaan. Onko se vaikuttanut sinun mitään? Mahan tuo koston pääsi kiven sydä on. Epäilen vaan, että on. Tämä kivi on kirottu. Tästä pitää päästä eroon heti. Sen kus heet. Hyvästi. Meidän täytyy tappaa se hirviö. Tuletko mukaan? Mikä hirviö? No, hirviö Maurin kotona. Kuka Mauri? Mauri, minun veli. Haa, kuka sinä? Mikael, mutta nyt on kiire. Haetaan vajasta teräaseita. No, enpä tuota tule orheiluakka. Minähän laito oven kiinni. Mikä hirviö? No se, mikä täällä nyt on? Missä? Tuossa. Ketä nuo on? En tiedä, mutta tuo toinen näyttää ihan sinulta. Ja se toinen on se hirviö. Anteeksi, mitä te teette velini kotona? Tulin noutamaan pari vanhaa koetta. Mitkä kokeet? Ne kokeet, mitä tein ennen puusta. Olenhan professori Woodlock. Professori Woodlock? Mies, joka keksii kaiken puusta. Aivan, Mikael. Olen isäsi.